Jan Kullakorpi, millaisia muistoja sinulla on Ilveksestä? Pelkkiä positiivisia ajatuksia ja muistoja tästä näin, että 6 vuotta on tullut tässä nyt pelattua ja silloin kun tuli tätä näin, niin ekaa kertaa vaan vähän kokeilee, että Erolla vaan soitti, että tuu nyt kokeilemaan. Mä olin vähän sitä mieltä, että no tullaan nyt kokeilemaan. 6 vuotta tässä on nyt menty ja en olisi ikinä uskonut, että pääsee pelaamaan 1000 tamperelaisille tuossa ja Tampereen ykkösporukassa joskus, että pikkupoikana tuli oltua pallopoikana tätä näin Ilveksen peleissä, ajattelin, että olisihan se hieno päästä joskus pelaa. Että ajattelin kyllä silloin toivoin, että liigaa, mutta kyllä tämä ykkönenkin, että tänne asti saatiin hilattua tämä ja pelkkää positiivista. Miltä nyt sitten tuntuu astella toistaiseksi viimeiseen kotiotteluun Ilveksen paidassa Tampereen stadionille lauantaina KTP:tä vastaan? No onhan se, että tänään on osaltaan aika haikea fiilis, että tätä on nyt vedetty 6 vuotta. Sanotaanko, että tuossa on aina kauden välillä on semmoinen kuukauden tauko ja sitten taas mennään täysille. Tätä on ollut periaatteessa pelkkää Ilvestä viimeiset 6 vuotta. Et vähän outoa. Nyt ollaan sitten hetki tauolla ja katsotaan, että mitä sitten tehdään. Et ei sen kummempaa. Niin, tässä taustalla on oma päätöksesi päättää Ilves pelaajaura ainakin ykkösen joukkueessa. Mitä asioita taustalla on, sen päätöksen taustalla on? No ihan se, että ei vaan aika riitä. Että töihin pitää aamulla mennä ja sen jälkeen pitäisi olla vähän perheen ja 2-vuotiaan lapsen kanssa. Että ei yksinkertaisesti aika riitä ja sitten pitää reenata kuin ammattilainen. Ja ei tässä kumminkaan vielä tällä sarjalla, niin tässä sarjatasolla niin saa sellaista palkkaa, että voisi nuo työt lopettaa. Että pakko vaan hitsata. Ei kerkeä nyt futaa, kun on pakko vaan hitsatakin. Kyllä jos mä saisin päättää, niin kyllä hitsaus olisi kolmas sitten siinä, että ensin perhe, siinä futissa ja sitten kaverit ja hitsauksen voisi jättää. Kyllä oikeastaan hitsauksen voisi jättää ihan kokonaan pois. Ihan muille miehille. Vaikka mä seksikkäin hitsari onkin, niin näin. Että Niilon pojille vaan terveisiä. Niin aivan, se pitikin kysyä, että minkälaisia terveisiä tamperelaisille futisyleiselle Niilon pojille. No siis pelkkää positiivista, että siitä 6 vuoden takaisesta niin Niilon pojakki on kasvanut hurjasti ja lisää on tulossa porukkaa koko ajan siihen, että saataisiin nyt nostettua vielä tämä Ilves tuohon liikaa, niin mä veikkaan, että sehän kohta päätyy katsomaan pelkästään Niilon poikia ja muutenkin tamperelaisia. On tosi iso käsi tamperelaiselle futisyleisölle. 24 ja Kulkurki. Yksi.